ensin heitellään vähän varmuuden vuoksi niin, että sisäiset paineet lähtee pois savesta. Ja sitten vielä vaivataan käsin, niin kuin vaivataan melkein taikina, että savi sekoituu keskenään hyvin, että se on tasakosteus joka paikassa. Silloin dreijäminen onnistuu paremmin. Itse tykkään hyvin paljon tämmöisestä marmoripöydästä, missä teen töitä. Ja esimerkiksi jos vaivamiseen, silloin savi ei tartu pöytään pintaan ja se on helppo vaivata. Nyt kun tämmönen pallo on tehty, voidaan aloittaa dreijämistä. Savi heitetään kunnolla tonne niin keskelle kuin mahdollista ja sitten sen jälkeen painetaan kaasupohjaa tai melkein pohjaa ja homma lähtee liikkeelle. Tärkein on, että ensin saadataan savipalloa niin keskelle kuin mahdollista tai itse asiassa täysin keskelle niin, että se on, ettei heilu ollenkaan. Kun dreijätään, tämän pallon nostetaan ja lasketaan ylös alas pari kertaa. Niin kuin näin. Ja sitten lasketaan alas. Silloin savi asettuu paljon parempi keskelle ja siinä ei tule semmoista heittoa. Silloin se on paljon helpompi porata ja rakentaa sitä mitä halutaan. Nyt kun tämä pallo on tehty, aletaan porailla. Eli poraaminen tarkoittaa, että ruvetaan rakentamaan pohjaa ja seinää. Vettä pitäisi aina muistaa ottaa mukaan. Silloin se liukuu paljon parempi. Eli ensin tehdä pohja. Sitä pohjaa kannattaa vähän hieroa, niin sanotusti hieroa niin, että vedetään edes takaisin keskeltä ulospäin ja sisäänpäin. Niin, että se pohja on sitten hyvin tasainen. Ja sitten kun pohja on tehty, ruvetaan nostamaan seinä. Vauhdilla on hyvin tärkeä rooli dreijämisessä. Oikea vauhti on ratkaiseva, varsinkin tässä vaiheessa nostaessa tämmönen seinämä. Pienikin virhe kostautuu hyvin nopeasti. Seinämä nostetaan ja ohennetaan pikkuhiljaa. Vasen käsi tässä painaa ulospäin ja oikea käsi painaa sisäänpäin. Savelle ei ole muita vaihtoehtoja kuin nostaa ylöspäin. Kun tiedetään tai kun lähdetään dreijämään mikä tahansa esine, on tärkeää tietää jo etukäteen mitä halutaan, ellei improvisoida. Eli jos halutaan korkea ja kapea esine, tietysti lähtökohta on silinteri, mutta jos halutaan vadin tai kulhon tai joku leveä esine, sitten pohja on semmoinen V-mallinen muoto, joka ensin tehdään niin, että se on suurin piirtein 7-8 milliä paksu ja sitten sen jälkeen lähdetään sen viemään loppuun tiettyyn muotoon. Nyt mä oon lähtenyt rakentamaan
silinterin muotoiseen esineen. Ajattelin, että tämmönen kappale, joka tulee tästä, pitäisi olla korkea ja suht kapea. Ja sitten muoto laittaisin sen aika hyvin yksinkertaisena, kauniina, niin kuin esimerkiksi tämä Iiris maljakko on. Eli yritän tehdä vähän samantyyppisen maljakon. Nyt vain sisäruukussa oleva käsi painaa ulospäin ja tämä ulkona oleva työkalu, ota vastaan sen ja tiivistä samalla sen saviseinämää. Ja samalla se kuivaa sen tästä savesta, joka on tuossa pinnassa, joka on hyvin paljon, joka on hyvin pehmeä ja joka rasitetaan seinään niin, että se seinä heikenee, jos sitä massaa, pehmeä massa, joka on täynnä vettä, jos sitä on liikaa. Tuossa suurin piirtein se ruukku on, katsomatta sen enempää tuolla kuvaa, mutta muoto on suurin piirtein tämän kaltainen. Sitten jos halutaan jotain muuta, voidaan lähteä leikkimään ja muotoilemaan tämän esineen niin, että ihan miten vaan. Siinä on vain taivasraja. Eli nyt mä teen vaikka tämmösen maljakon tai viinikorofin. On tärkeää, kun reijätään, ei saa olla kiirettä, mutta ei saa reijätä liian hitaasti, kun savi väsyy hyvinkin nopeasti itse asiassa, ja silloin se on erittäin vaikea saada toivottu muoto. Noin. Tässä on yksi esimerkki. Niin, unohdin mainita, että tämä on tosi helppo.